soi huomenta kaikille. Huomenta kaikille, se olisi kohta siivouksen. Oh. Vittu, kun alkaa kohta aivastelee. Just kun pitää videoa tehdä, niin alkaa meikäläinen aivastelee. Oh, kirvelö, nenää kihelmöi. Mä en kautta, kun nenää rupes kihelmöimään. Nenää kihelmöi siihen, mä olen, että kohta mä aivastan. Joo, oli läkää päätäyn. Niin. Just on tässä juomassa aamukahvia. Kohta ei siivouksen aika tässä ja siivousaika. Ja tossa mä jo vähän aikaa sitten pelailin. Mun on pelit kesken tässä. Mä laitan sen nyt pois ton pelin, niin pelailin tässä. Sen näkee. Niilo 22 on pelannut täällä. Fin. Siinä on tuloksia. Mä sain 90 metriä. Toi on Retuls. Eli tää on keihään heitto. Englanniksi sanottuna keihään heitto. Suomeksi sanottuna. Mutta tää on Peking. Pekingiä. Tätä Pekingiä niinku sitten. Sitä pelannut tossa hetken, niin mä otan sen pois ton Pekingin pelin tosta ihan just. No, missä se nyt on? Noin. Tästä aletaan kohta siivoileen. Mä voisin jo valmiiksi tehdä sen homman. Mä tarvitsen tähän hommaan sitten. Täällä mä en oo petivehkeitä vielä vaihtanut. Pitäis petivehkeitä vaihtaa. En oo tehnyt sitä. Sitä en oo tehnyt ja mä en tiedä. Rupesko ulkona sataa vettä, kun on noin hirveen oloinen toi vesi jo. Nämä ruskahtavat lähtee pesuun. Mun on semmoset vaaleet, mun on semmoset vaaleet, noi verhot tohon sitten. Sitten on tohon. Huonees, niinku meikäläisen makuuhuoneeseen on semmoset vaaleet siniset, noi verhot. Noi tommoset niinku sanottuna nämä. Pimennysverhot ja noin ruskahtavat pimennysverhot, kun ne on pesty, ne huokuu sitten tänne puolelle. Tänne näin ne tulee. Riittää varmasti justiin tälle puolelle. Niin mä pääsen näistä eroja. Toi punainen on tuolla sitten. Toi punainen vaan saa, kun ei ole riittävästi tonne mitään, mutta se punainen saa olla siellä. Joo. Noi, meinasin taas kämmätä tän homman, että en sitten skipannut tätä hommaa. Nyt mennään tänne kattoon. Mä laitan teidät kuvaamaan siihen. Kuvataan siitä sitten lähdetään kuvaamaan ja katsomaan täällä, mitä täällä tapahtuu. Täällä ollaan. Mä tästä jo kiipeen tänne. Yksi. Kiipeän tänne ja otan tästä nämä verhot pois. Näin. Verhot pois. Siinä lähti ensin se puoli, sitten mennään kattoon tätä puolta täältä, tätä yläpuolta. Mä laitan tästä lisävaloa, jos saadaan lisävaloa sitten. Te ette varmaan nyt näe sitten huikeasti, toi valo tulee. Niin mä nostan vaikka teidät kattelemaan tähän näin. Kiipeän tänne. Täällä on tätä valotusta vähän heikosti. Heikko valo, toi aurinkovalo häipyy tuolta. Kiipeän tänne. Mennään sitten putoa täältä. Näin.
nämä on tämmöiset erilaiset verhot, kun näissä on ollut nämä pimennysverhot, niin näissä kuuluu tämmöiset tankosysteemit olla näissä verhoissa. Näissä verhoissa pitäisi olla tämmöiset. No, pääs sinne päin kuvaa. Niin. Näissä on yleensä ollut tämmöiset, kattokaa nyt, että tuollaiset verhotanko, mihin tää on pujotettu, eikä nipsu, verhonipsuilla, eikä sitten verhonipsuilla pidetä tätä verhoja, näitä verhoja sitten. Joo, tästä lähdetään tätä. Aamua sitten. Siivouksen parissa ihan justiin, mä oon juonut aamukahvia, tossa vähän aikaa pelailin tossa ja... Mä en oo varma, että mulla ei taida olla tätä ikkunan... Mä en tiedä, pitäisikö toi ikkuna pesästä. Äiti oli sitä mieltä, että kannattaa ikkuna pesästä. Mut siinä saattoi olla toi ikkuna avaaja tai joku systeemi. Mulla ei oo, mä en tiedä oliko mulla mitään silloin kaikki pesuvehkeet. Mulla ei tässä ole ikkunapesuvehkeitä nyt tässä himassa. Ne on sillä lainassa. Se sanoi, että se voisi tuoda ne, että saisi tuon ikkunan pesastua. Niin, näin. Nyt lähti ne verhot sitten. Venatkaas, mä katon missä niissä kassissa. Missä kassissa meikäläisellä. Ja tässä on uutta lakanaa meikäläiselle. Tässä kassissa on sitten... Se tietää, mä en tiedä pimennysverhosta yhtään mitään, se kävi ostaan. Tällaiset vaaleansiniset, tällaiset pimennysverhot kävi sitten huokumassa ja ostamassa. Se tietää paremmin näistä verhoista kuin minä. Minä en tiedä verhoista yhtään mitään. Ja mun on paha lähteä itse ostaneen mitään verhoja, kun mä en tiedä verhoista yhtään mitään, niin se tietää. Niin tämmöiset, tämän näköiset verhot sitten, pimennysverhot tähän huoneeseen tulee. 140 senttiset viiva 240 senttiset verhot sitten. Niin kaksi kappaletta tulee tähän huoneeseen ja ruskahtavat lähtee sitten tuonne olohuoneen puolelle. Olohuoneen puolelle sitten. Kohta alkaa sitten armoton siivoaminen. Semmoinen tapaus. Joo, nyt sitten kahville, vielä kahville hetkeksi kahville tästä ja... Sellaista täällä tapahtuu, niin kahville. Joo, valot pois tästä huoneesta ja nyt siellä on verho pois, valmiiksi jo. Verhot on pois, nyt ei muuta kuin... Kahville, tieto toi pelit kiinni ja sitten kahville tästä ihan justiin. Vielä vedetään kahvia hetkeen ja kohta aletaan sitten... Kohta aletaan sitten siivoamaan. Siivoileen. Mennätkää hetki. Noin. Näin, tästä alkaa sitten... Kohta siivoaminen sitten. Mutta kun mulla on kädet niin saatanan täynnä, että mä pystyn tekemään käsi, kun kädet on niin pirun täynnä, niin mä en pysty tätä hommaa hoitaa himaa hienosti. Kun kädet on täynnä, sit sun pitäis käyttää kameraa, niin millä sä käytät, kun sun kädet täynnä. Nytkin on vähän hankalaa, kun kädet on täynnä. Näin. Noin. Siitä se suoratin siihen. Mikä tässä nyt mättää, että ei me kii. Joku tässä mättää.
Se menee hienosti kiinni. Nyt se meni hienosti. Nyt se meni hienosti kiinni. Se on joku vaan oli vika. Se meni hienosti. Ja tämä imuriin, että päästään imuroimaan. Tämä imuriin sitten ja sitten päästään alkaa imuroimaan. No niin, nyt sitä päästään sitä kohtaa imuroimaan sitten ja... Siivoileen pitkästä aikaa täällä sitten siivoukset alkaa kohta. Ei tässä nyt kauheasti tarvii siivoilla paljon, kun pölyä saa pölyä pikkusen lattialta pois. Ja sitten petivehkeet täytyy heittää heti pesuun. Niitä ei ole pesty moneen hetkeen mun omia petivehkeitä. Pakko vaihtaa. Ei voi likasissa petivehkeissä ei pitäisi olla kahta viikkoa pitempään. Mun mielestä kahta viikkoa pitempään ei pitäisi petivehkeitä niin kuin käyttää. Yleensä kahta viikkoa pitempään se on maksimi mun mielestä. Vai onko se kuinka pitkä aika, kuinka pitkään sinä käytät lakanoita ja ton peiton päällisiä, tyynyn päällisiä. Kuinka pitkään sinä niitä makaat niissä. Onko se viikko, kaksi, kuukausi, kuinka pitkään. Mä oon noissa lakanoissa jo yli monta kuukautta. Onkohan mä kohta jo montakohan kuukautta, mä oon niissäkin jo hikoillut ja maadun noissakin lakanoissa. Yhtään en muista, kyllä 3 kuukautta, onkohan maksimi 3 kuukautta, kun mä niissä hikoillut ja maadun noissa lakanoissa ja käyttänyt noita petivehkeitä, niin kyllä se aika olisi vaihtaa puhtaisiin. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin tästä se tämä siivouskohta alkaa ja ei muuta kuin siivoilemisiin ja näkelemisiin. Katsotaan taas, mitä tänään taas muuta touhutaan sitten. Sitten, että katsotaan, että olisiko illalla ehkä pelistriimiä saa. En tiedä, onko illalla pelistriimi. Sitä odotellessa, että onko. En ole ihan varma, jaksanko pelata tänään. Katsotaan nyt, jos on fiilistä pelata tänään. No sen näkee sitten. Mutta ensin täytyy siivota, käydä kaupassa ja sitten katsoa se, mikä on fiilis sen jälkeen, kun on siivottu, käyty kaupassa, sitten katsoo fiilistä tälle päivälle. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, nyt siivoillaan ja sitten se on siinä. Ei muuta kuin oikein mukavaa siivouspäivää kaikille. Siivotkaa. Jos kerkeette siivoo, hyvää työpäivää ja koulupäivää kaikille. Siivotkaa kun kerkiä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, vai eikö huvita siivoa?